Moi, mun nimi on Sampsa Kurri. Paljon on tullut teiltä katsojilta kysymyksiä, että minkälainen tietokone tai setuppi meikäläisellä on. Itse asiassa mulla on 3 setuppia. 2 löytyy täältä toimistolta, peli- ja striimauskokoonpano sekä tuommoinen työkone. Ja sitten 1 setuppi löytyy kotoa pelikäyttöön. Lähdetään katsomaan vähän, minkälaisia osia löytyy ja videon nimen hengessä paljon sun setuppi maksaa. Listataan osat yksitellen, niiden hinnat ja katsotaan vähän mikä kokonaissaldo on. Lähdetään katsomaan. No niin, ensimmäisenä tämä meikäläisen toimiston peli- ja striimaussetuppi. Täältä löytyy 2 näytön konfiguraatio ja Lianlin O11 dynamikkoteloon kasattu custom loop nestejäähdytetty kokoonpano. Siellä on prosessorina Core i9-9900K, 8 ydintä, 16 säijettä, 16 gigatavua, G-Skillin Trident ZRGB-muistia, Asuksen ROG Strix Z390E emolevy ja näytönohjaimena siinä on toi Asuksen ROG Strix GeForce RTX 2080 Ti ja koko komeus neste jäähdytettynä. Virtalähteenä siellä on muistaakseni joku piikvaietti. Laitetaan se tohon nimi- ja hintalistaan. Tallennusmediana tässä on Samsungin 970 Pro 512 giganen. Ja näyttönä tässä on Asuksen 32-tuumainen 1440p-näyttö, 144-hertsinen. Ja sitten tuossa on kakkosnäyttönä striimejä varten, mistä pystyy lukemaan chattia ja editoimaan sitä striiminäkymää, niin AOC:n Agon 27-tuumainen 1440p-näyttö. Muuten tähän setuppiin kuuluu sitten SteelSeriesin Rival 310 hiiri ja SteelSeriesin hiirimatto, molemmat PUBG-teemalla. Sitten SteelSeriesin, olisiko nää joku Arctis Pro Vitoset PUBG-teemalla neki. Näppäimistönä Logitechin, mikähän tää mahtoi olla, G513 Carbon Linear, nää on tommosilla Roamer G-kytkimillä. Nää on vähän hiljaisemmat kuin Cherry MX, niin sopii hyvin tuohon striimaamiseen, ei tuu niin noin näppäin äänet läpi. Pelituolina nyt tällä hetkellä Noble Chairin Epikki. Mikrofonina Blue Yeti ja se on tuossa Blue omassa jalassa kiinni. Webbikamera mulla on käytössä tää Logitechin Full HD-kamera, onks tää nyt C922. Pöytä taattua Ikea-laatua. Eli tämmöisellä setupilla tulee itse toimistolla pelailtua ja sitten noi IoTechin podcastit vedettyä. Aikaisemmin tuli striimattua eniten täältä toimistolta, mutta nykyään enemmän tulee tuolta kotoa striimailtua. Ja täällä toimistolla mulla on itse asiassa tämmönen green screen setuppi, jonka saa viriteltyä tuohon sitten, jos pelaa pelejä. Sitten kurkataan tätä meikäläisen toimiston työsetuppia. Tuolina Ikea Markus. Ja tää on nyt kieltämättä tässä vähän vaiheessa, eli tähän nyt pitäisi tulevilla videoilla kasata nyt sit meikäläisen työkone uusiksi. Tää on nyt parsittu tässä vähän nopeasti kasaan tämmöisessä avonaisessa räkissä. Täällä on 12-ytiminen Threadripperi, 2920. Siinä on näköjään muistiakin, ei ole 4 kanavaa käytössä, vaan 2 kanavaa, kun noi muistit meni tähän meidän videoeditori Nikon kokoonpanoon, mut tässä on nyt sitten näytönohjaimena GeForce GTX 1080. Sitten siellä on varmaan joku HyperX 480-giganen SSD. Sitten sieltä löytyy vielä, että kone, mistä sitten päästään. OCZ on joku vanha Vertex SSD vielä tiedostolevynä, varmaan joku 256. Silverstonen 750-wattinen Strider Goldi virtalähteenä. Näyttö on Samsungin, tää on 1440p-näyttö. Mulla on itse asiassa ollut tästä työkoneesta toi ultrawide käytös aiemmin, mut se meni tossa joku aika sit rikki. Täytyis huolattaa se
ja sitten printerinä joku Protherin peruslaaseri ja muita setupin välineitä. Tässä on Asuksen tämä Gladius Origin hiiri ja näppäimistön on nyt Rokkatin matalaprofiilisilla näppäinhatuilla varustettu. Mikähän malli tää mahtaa olla? Vulkani se on. Ja sitten kuulokkeen on SteelSeriesin joku arktiset ne langattomat varmaan, mistä se lähetin mennyt rikki, niin on ihan vaan 3,5 mm liittimellä kiinni tossa kokoonpanossa. Mut joo, tämmöset kaksi setuppia täällä toimistolla. Lähdetään vielä nopeasti katsomaan, minkälainen pelisetuppi kotoa löytyy. Joo, kotoa tosiaan löytyy tämmönen kahden näytön setuppi. Tuolina Ikea Markus. Ja kokoonpano on kasattu tuohon NZXT:n PUBG-teemaseen Limited Edition koteloon. Ja sieltä löytyy sisuksista Core i5-8600K prosessori. Ja sitten siellä on 16 gigatavu G-Skillin Trident Z RGB-muistia. Prosessori on jäähdytetty tuolla Asuksen All-in-One 360 millisellä jäähdyttimellä varustetulla nestekierrolla. Näytönohjaimena siinä on GeForce RTX 2060. Sitten virtalähteenä siellä on Asuksen 1200 wattin Thor virtalähde. Ja tallennustilaksi tonne on asennettu Samsungin 960 Pro M2 SSD. Pelinäyttöön tässä on Asuksen, onko tää 24-tuumainen Full HD-näyttö, 240 Hz, ja sit noit striimausjuttui varten tässä on nyt kakkosnäyttönä kans Full HD-näyttö, AOC Agoni ja muu setuppi sitten. Täällä on itse asiassa kaksikin hiirtä käytössä. Tässä on tää Endgame Gearin uutuushiiri ilman RGB-valoja testissä ja sitten on HyperXn Pulsefire Surge RGB ollut tommosessa pidempiaikaisessa käytössä. Näppäimistönä on Asuksen ROG Scope ja tässä on punaiset Cherry MX kytkimet RGB-valaistuksella ja headsettinä tässä on toi SteelSeriesin, onks tää Arctis Pro. Joten tämmönen setuppi löytyy kotoa. Mut joo, olikohan siinä kaikki. Hintaa setupilla yhteensä. Jees, tämmönen vähän vapaamuotoisempi setupin esittely tällä kertaa. Jos tykkäsit videosta, niin pistä yläpeukku. Ja jos tekniikka ja videot kiinnostaa, niin tilaa kanava. Ei muuta kuin seuraava video ja lisää rautaa taas tulossa. Morjes!